Hyvää iltaa. Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkelijä. Se olen minä. Ja tämä on Muay Thaipin kysy ja vastaa -sessio. Meillä on kysymys Aleksanterilta. Ja kysymys kuuluu näin. Mikä olisi sinun mielestäsi paras ominaisuus, mikä voisi olla kaverilla, joka haluaa aloittaa kilpailemisen ja kilpailun tähtävän treenaamisen yleensä? Tämä on todella hyvä kysymys. Kiitos Aleksanteri. Sanoen periksi antamattomuus on se ominaisuus. Mä valitsen jonkun asian, tämä on nyt mun juttu. Ja mä teen tätä täysillä. Ihan sama kuinka hyvä sä oot tai kuinka huono sä oot, kuinka hyvä kunto sulla on tai kuinka huono kunto sulla on. Jos sä pystyt pitämään kiinni siitä, mitä sä aloitat ja teet sen, pyrit tekemään sen parhaan mahdollisen mukaan, niin that's it. Sun pitää olla periksi antamaton. Ja valmentajana, kun mä näen semmosen kaverin, niin mä haluan valmentaa. Tiedän, että mä pystyn, vaikka se olisi kuinka huono, mä pystyn saamaan siitä paremman ja paremman ajan kanssa. Koska se kaveri tekee sen duunin, se tulee aina treeneihin. Mun ei tarvii miettiä, että lopettaako se puolen vuoden jälkeen. Mä tiedän, että se on tiellä. Mä oon itse sillä samalla tiellä. Mä haluan mahdollisimman paljon kavereita sinne mukaan. Lahjakkaat tyypit on kans tervetulleita, mutta ilman periksi antamattomuutta ei kovin pitkälle pääse. Tää oli huippukysymys. Kiitos Aleksanteri. Jos sulla on jotain, mitä sä haluat kysyä, laita kysymys tulemaan kommenttina tai sähköpostilla antero.hynynen@muaythrive.fi. Ja tykkää. Ainakaan sitä tykkää -painiketta. Näitä videoita saa jakaa ja pitää jakaa eteenpäin. Levitetään tietoisuutta tainyrkkeilystä. Ja sit totta kai liittykää Muay Thaipin YouTube-kanavaan. Minä olen Antero Hynynen. Tämä oli Muay Thaipin kysy ja vastaa -sessio. Kiitos.